maksit. Mut siis mulla on kikka. Ootteko te pelannut ikinä Ratchet & Clank 3 kukaan? Tää ei oo muuten enää livekeikkaa. Vittu, kuunneltiin se koko livekeikka jo. Emme voitu. Täällä he. No niin, joku on pelannut, Tussumaata on pelannut. Mut Ratchet & Clank 3, kun sä menet pauselle. Sä painat pausenäppäintä. Sitten sä painat norminäppäimistä ympyrä 4, ylös, alas, vasen, niin se pause menee pois ja sit sulla on valomiakka sen saatana jakoavaimen tilaa. Tää on meidän pause. Ympyrä 4, ylös, alas, vasen. Ja homma toimii. Ha. Sheikki Ali Hassan, ha. Käänsi kansan kassan, ha. Heti anta bonaren vittu. Vittu. Panokohan mä vittu väärässä järjestyksessä, kun ei tullut sit supereen. Kellari ruumassa. Ympyrä 4, ylös alas, vasen. Arva mistä on rautaa, niin moni taipua saa. Moni on millaan oppinut, ei ole toimeen tulemaan. Minä taivuen koskaan, tahdon vain yrittää. Ja kaiken sen, mikä pitää, mä päätän, sen mulle myös jää. Väärä suunta. Testaan. Saatana, toimiiks se vittu? Ympyrä 4, ylös, alas, vasen. Vittu, se on siinä. Se on saatana, se on... Muistakaa jätket. Ympyrä 4, ylös, alas, vasen. Ei tarvi mitään muuta vittu. Tuo on thatsit.fi vittu. Maksi se ei oo, mut vittu. Ei aina voi saada sit valomiakkaa vittu. Joku oli ehtinyt painaa ekaton saatana. Perkele. 60-50. 60-50 setti tähän näin. Hei! Mitä? Iso olis! Nyt vittu mitä helvettiä! Hei! Joku iso sinne nyt vittu! Hei! Ei jumalauta, mitä vittua? Mitä vittua? Täällä on potentiaalia tällä pelillä, jos saa. Täällä on joo, tää tarvii vaan noita osumia ihan vitusti. Moro taas, moro. Eiks saa mennä nurkkaan? Ei mielellään tuonne nurkkaan, sieltä on vaikea rakentaa lisää noita osumia. Nyt siellä olisi toi 84X. Miten tänne toista 100 ihmistä joutan? Sitä en tiedä. Tervetuloa kaikille messiin ja hyvää myöhäisiltaa kaikille.
Siinä on 4 spinniä. Tuonne 84X nyt osumaan vaan. Ota ihan sama mitä. Ja se vasemmalle. No, toi käy kans. Hei, nää muuten nää konnektaa. Siitä tulee noin. Lisää, vittu, lisää! Ota lisää, saatana! Ota vittu lisää! Ja vielä! Hei! Nyt saatana jööti vittu! Peliä saatana, pelataan! Come on! Ota lisää osumaa sinne, 2 pinniä, ihan sama mitä, mut ota jotain vittu siihen kiinni. Perhana siihen se jättää, mut on se saatanan hyvä. Skulas nyt toi. Lauta pärähtää kovaa vittu. Hades osu 2000, eks juu se naukahti tänään. Perhana kun kävi äänet kova. Tassua lisää vaan. 3. Kiitos. Nyt on aihe. Nyt tarvis vaan tassui lisää. Tassua lisää. Enemmän, isommin, kovempaa, paremmin jätkät. Jumalauta, nyt. Sekoa saatana. Ja siellä on toi seuraava huntti on auki, niin käykää sinne hyppää kyytiin. Hetkonen, superb. Jätkät. Okei, sieltä taas auki lisää. Onko meillä tassuja? Tarvitsis vähän premiumia joka rullalle vittu. Koppeja. Ja tassuja. Jumalauta, sieltä löytyy 1. No se on jo sensational. Come on. Lisää vittu. Tarvis 2 tassua. 2 tassua jätkät. Vittu, sieltä tulee koppia. Tässä 1 tassu. Hetkonen. Avaa nyt saatana se viimeinen. Avaa saatana se viimeinen nyt. 1 vielä. Ota kiinni. Vittu, sieltä ei menee saatana pikkasen menee tuolta ohi, mut sekin on vittu, se on superbi. Ai helvetti. Jätkät nyt. Avaa se vika. One more. Ei tuu vittu, mut siellä on rotikkaa. Come on! Puittaa! Tosta noin vittu. Jätkät. Quality over quantity. Helvetin hyvä. Semmonen iso pönttö sinne. Alright. Siinä on koko ajan 1 fulli, ei 2 fullia. Nyt vaan kultasta banaani. Ei oo 2 fullia koko ajan. 1 fulli siinä. Annappa vähän pönttöä vielä sinne tynnyriin poikaa saatana. Siellä tulee melonit 2 päivää. Joku toho ois vitu kova tai sitten tonne. Vähän sais lingota lisää vielä noin. 1 pinni.
Nyt tynnyreet vielä. Hei, siinä on vaillilina päätyy. Hei! Come on! Come on! Boom! Näin sitä tynnyriä ajetaan, vittu. Jumalauta. Samoin. Kiitos. Kaipas nyt perhana. Vittu mitä? Oh yeah! Vähän pelimarkkoja jätkät. Moro YouTube.